odottelee. Ja nyt saavutaan siis Vähäpurille. Odottakaa snepraa, että junat lähtee. Minä luulen, että se on Pysähdysnappula löytyi täältä vasemmasta yläkulmasta kahdesta ensimmäisestä vaunusta. Välistä jollainen musta käynnistysnappulun näköinen möllykkä. Sitä kun painaa, niin pääsee pois. Se matkan varrella. Sieltä lähtee opastettu kierros, joka on Turku-Tauringin järjestämä. Ja siinä on sitten sillä lailla, että nämä normaaliliput, eli ne rannekkeet, jotka teillä nyt on, niin ne eivät sinne käy. Eli silloin, jos haluaa opastetulle kierrokselle, täytyy ostaa lippu siltä oppaalta. Ja kuuluu tosiaan historiaa ja tarinoita Turusta. Ja se palaa sitten noin tunnin kuluttua takaisin sinne Kristiinakadon kulmaukseen. Kaupantalaiturnin käsiohjelmaa ja sitten löytyy Jokke Jokilan omaa tuommoista pihkosta. Niin siellä on esimerkiksi ne pysäkit. Missä pysähdyttiin, niin siinä on se Kristiinakadun kulmaus, mistä tämä opastettu kierros lähtee 4:30 ja minne se myöskin sitten päättyy. Ja sitten meillä on eräs tilauskuljetus siinä myöskin, joten voi mennä ihan pieni hetki ennen kuin ollaan taas takaisin liikenteessä. Kääntäpä tästä. Joo. Ja me kurvataan tästä. Sitten ollaankin vaakahuoneen kohdalla. Siellä on myöskin, päivällä siellä on saaristolaispöytä, buffetti esimerkiksi tarjolla. Ja illalla tosiaan saa myöskin alakautta ja juotavia ja pääsee pyörähtelemään aidon live-musiikin tahdissa. On todella hyvä tunnelma. Kannattaa käydä koittamassa. Ja sitten me saavumme tänne hyvin, että laivan kyytiin. Tämä on siis Jakkila Jokilautan yksi pysäkeistä. Siinä kun seisoo ja huiskuttaa lautalle, niin se tulee ja ottaa teidät kyytiin. Oma vuoro, musiikkivuoro, jossa bändiä soittelemaan. Nyt ollaan sitten vierasvenesatamassa, todella suosittu satama. Tuolla meneekin tuo Jakke Jokilautta, eli se on nyt matkalla kaupungin suuntaan. Sillä menee sitten hetki ennen kuin se taas saapuu tänne takaisin. Suunnittelen myös tätä paikkaa. Turussaan on sillä tavalla, että museot on maanantaisin kiinni aina. Eli kannattaa pitää mielessä sitten, jos eli siellä on tosiaan kirkko
Ja sitten sieltä löytyy 2 juhlasalia omana itsenään, mutta tietysti vähän juhlavammin kuin yleensä. Ja sitten siellä on myöskin tuolla pihalla semmonen kahvila, lounaskahvila kuin Juhana Herkkoa kellari. Ja sieltähän saa linnan leivoksia ja jäätelöä ja kahvia ja kaikkea muutakin. Sillä voi vaan käydä vaikka istuskelemassa, jos ei ole. Ennen noita isompia risteilyaluksia. Ja sen jälkeen se on seikkaillut maailman merillä muualla. Mielenkiintoisen näköinen, tämmönen vähän vanhempi